Ja seuraavaksi Terveyssummitissa on vieraana teologi, kirjailija, koko kansan terapeutti, ihana Tommi Hellsten. Taas, tervetuloa. Taas kun mä oon ihana. Mä olin viimeksi ihana. Mutta hei, se ihanas pysyy. Mä laitan tuohon käyntikorttiin. Joo. En ole kuitenkaan laittanut. Mutta hei, tämä on niin mahtava saada sut jälleen tänne. Ja mehän ollaan nyt valittu tähän kevään summittiin kaikkien vuosien katsotuimpia haastatteluita. Ja tämä, viimeksi kun puhuttiin merkityksellisestä elämästä, niin se oli kyllä yksi ihan top 3 katsotuimpia haastatteluita. Okay. Niin nyt jatketaan, ja mä haluaisin mennä vähän niin kuin ajankohtaiseen teemaan. Eli nyt johonkin, jotenkin kun ajattelen kun tätä aikaa, niin tämähän on tosi epävarmaa ja on paljon stressiä ja on paljon pelkoa. Ja myös jotenkin, kun ajattelee Suomea, niin tämä on vähän niin kuin kahtia jakautunut tämä Suomi. Eli toiset pelkää enemmän ja toiset ehkä enemmän on siellä luottamuksen tilassa. Joo. Niin miten sä näet tämän tilanteen, missä me eletään nyt niin kuin korona-ajassa? Joo. No siis, kyllähän tämä tarjoaa meille semmoisen mahdollisuuden kulttuurina tarkastella omia arvoja ja omia elämäntapoja. Ja, eikä vain kulttuurina, vaan myöskin niin kuin yksilöinä. Ja jotkut oppii tästä ja jotkut katkeroituu tästä ja pettyy. Ja mä oon joskus sanonut, että tärkeintä ei ole se, mitä mulle tapahtuu, vaan se, miten mä suhtaudun siihen, mitä mulle tapahtuu. Että mä voin aika paljon niin kun luoda sen kokemuksen sisältöä itse sillä, mitä mä siitä ajattelen. Koska ne tunteet tulee erilaisiksi, jos mä niin kun koen, että tää on järkyttävää ja hirveä, että tämmöistä ei pitäisi tapahtua. Mm. Tai jos mä sitä ajattelen, että mitä mä voin tästä oppia, mitä tää haluaa mulle opettaa. Niin silloin se mun suhde siihen, mitä tapahtuu, on erilainen. Ja just se, että kuinka paljon me pystytään itse vaikuttamaan siihen, että halutaanko me elää siinä pelon ilmapiirissä vai haluammeko elää siinä luottamuksen ilmapiirissä. Joo, kyllä. Että sillä on iso merkitys. Niin, että jos mä elän siinä luottamuksen ilmapiirissä, niin mä koen turvaa. Ja silloin kun mä koen turvaa, niin mä voin ottaa vastaan sen, mikä tulee. Että mä en niin kuin kauhistele ja pelkää ja ylireagoi, vaan mä oon levollisempi. Ja loppujen lopuksihan tämä on myös kysymys siitä, että miten mä suhtaudun kuolemaan. Että onko kuolema mulla joku semmoinen kauhistuttavuus vai... Mä musta kerroin viimeksi siitä metodistipapista, joka hän eli lähes 100-vuotiaaksi. Hän oli 5 vuotta leskenä ja sitten joku lopulta kysyi häneltä, kun hän, oliko hän nyt sitten ollut 99, että kuule, Sergei, että kerros nyt, että mitä sä ajattelet kuolemasta? Sillä sehän nyt ei voi olla kovin kaukana enää sinusta. Niin se mietti vähän aikaa ja sitten sanoi, että se tulee olemaan mielenkiintoista. Niin silloin se ihminen oli jo niin kuin hyväksynyt sen ja odotti sitä ehkä uteliaana jopa. Mä oon joskus sanonut, että mitä enemmän meissä kuolee, kun me vielä elämme, sitä vähemmän jää kuoltavaa, kun viimeinen hetki koittaa. Mä en enää takerru enkä ripustaudu vaan. Niin. Ja sitten mä oon miettinyt kuolemaa semmoisena, tai kun ajattelee maantieteellistä horisonttia. Mikä on horisontti? Semmoista paikkaa ei ole. Ei ole missään kylttiä, jos lukisi horisontti 16 kilometriä. Ja mä olen ajatellut, että voisiko kuoleman ajatella tietyllä tavalla niin kuin horisonttina, että sitä ei ole. Se on vain merkki meidän näkökykymme rajallisuudesta. Me ei nähdä sen yli. Kyllä. Ja silloin, jos meidän suhde kuolemaan on näin levollinen, niin ehkä silloin rajan yli siirtyminen voi olla eräänlainen hiljainen lipuminen horisontin yli. Että se ei ole raastava kuolinkamppailu, vaan levollinen tapahtuma. Ja mehän tiedetään, että on olemassa ihmiset, tai ihmiset kuolee niin karkeasti ottaen kahdella eri tavalla. Joillakin se on tämmöinen levollinen siirtyminen, joillakin se on raastava kuolinkamppailu, täynnä vihaa ja vastustusta. Ja jotenkin musta tuntuu, että me ollaan myöskin niin kuin
menty jotenkin tosi kauas siitä niin kuin kuolemasta. Et jotenkin, joo, kun ajattelee niin kuin koronastakin, että kun me puhutaan, kun ihmisiä loppupeleissä kuitenkin aina kuolee, joo, siis joihinkin sairauksiin, ja joka tapauksessa me kuolemme, niin jotenkin me ollaan hirveän kaukana, että siitä ei puhuta. Niin. Siitä niin kuin puhuta ja siitä ei uskalleta puhua, että se on jotain, että mun mielestä on ihanaa ja jotenkin fressiä, että me pystytään puhumaan myöskin siitä kuolemasta. Joo. Niin, tosiaan sehän on, että nykyään ei enää kuolla kotona. Mm. Ennen se oli luonnollista. Eläimet teurastettiin kotona ja vanhat ihmiset kuoli kotona ja ne haudattiin itse ja puhettiin siihen kuolinkaapuun. Et se oli lähellä, se oli osa elämää. Nyt se on niinku siivottu, kyllä, pois, piilotettu. Kyllä. Ja toivotaan, että semmoista ei olekaan. Ja samalla lailla mun mielestä niinku ylipäänsä niinku vanhusten hoito, niin se on samalla lailla vähän viety kauemmaksi, joo, kun ennen isovanhemmat asui siinä samassa pihapiirissä ja, joo, tavallaan oltiin yhdessä ja lapset pystyi oppimaan isovanhemmilta ja toisinpäin. Niin nyt jotenkin kaikki on vähän lokeroituna omiin joihinkin pieniin, että vanhukset laitetaan vanhainkotiin ja, joo, kun voitaisiin yhdistää, että voitaisiin viedä vanhuksia tarhoihin opettamaan, niin, niille lapsille ja yhdistää. Joo. Eli silloin lapset voisi paremmin ja vanhukset voisi aivan, joo, varmasti paremmin. Lapsethan kiehtoo vanhuksia, mm, ja ehkä päin vastaan. Niin, nyt tulee mieleen myöskin luoda Maijasta sarjasta tämmöinen kohtaus, jossa Maija oli menossa naimisiin Jannen kanssa. Mutta äiti ei päästänyt sitä ennen kuin hän on kokenut, valvonut yhden kuolevan vanhan sukulaisen kanssa. Että hän kokee senkin asian, mm, ja synnytyksen. Että et tavallaan niin kuin se tieto piti siirtää nuoremmille. Se tapahtui siellä kotona. Niin. Et kun se oli kuolema, oli osa elämää, niin kuin oli syntyminenkin. Niin siitä me ollaan aika kaukana. Kyllä. Me ollaan jotenkin niin erkaannuttu aika monestakin asiasta. Että eletään jotenkin semmoisessa omassa kuplassa. Samalla lailla mä näen niin kuin luonnosta. Että me ollaan erkaannuttu tosi paljon luonnosta ja siitä, mikä on luonnollista. Joo, kyllä. Ja jotenkin tässä ajassa korostuu niin kuin nuorten ja lasten pahoinvointi, mitä itsekin tavallaan niin kuin näkee, että kuinka huonosti ja kuulee, mitä tuolta sosiaalisesta mediastakin lukee, että kuinka huonosti niin kuin lapset ja nuoret, mm, voi, kun on tätä eristyneisyyttä ja ei ole harrastuksia ja ollaan kotona ja nyt on nämä, ei ole koulua, ei ole mitään. Joo. Niin miten sä näet niin kuin tuon lasten ja nuorten tilanteen? No, mä peruuttaisin muutaman askeleen, että tutkisin, miten parisuhteet voivat. Mm. Koska se heijastuu lapsi. Niin. Mm. Parisuhdehan on loppujen lopuksi se koti. Mm. Et se ei ole niinkään paikka, vaan se on enemmän tila. Se, mikä on vanhempien niin kuin välillä oleva suhde. Mm. Niin, jos parisuhteessa voidaan huonosti, että se syö energiaa sen sijaan, että se antaisi sitä, niin lapset on kodittomia. Mm. Ja se synnyttää niin kuin yhteyden puutetta. Mm. Että jos vanhemmille ei ole voimavaroja olla läsnä lapsille, niin lapset ei koe yhteyttä. Mm. Ja kun lapset ei koe yhteyttä, niin he kokevat yhteydettömyyttä, johon niissä valautuu pelko. Ja silloin me synnytetään koko ajan niin kuin sukupolvia, jotka ovat yhä turvattomampia. Ja kun ihmiset ovat turvattomia, niin he tietysti lähtevät hakemaan sitä turvaa jostain. Ja silloin takerrutaan milloin mihinkin. Ja se, mihin takerrutaan, ei koskaan pysty antaa sitä turvaa. Niin me luodaan sukupolvia, jotka ovat heitteillä. Ja sehän on, siitähän on vakavia seurauksia. Ja varmaan just sitä, että kun nythän on niin paljon riippuvuuksia, erilaisia riippuvuuksia nuorilla, todella pienillä. Että sieltähän se varmaan lähtee niin kuin sieltä turvattomuuden tunteesta. Joo. Et tuntee olevansa turvaton ja sun pitää kiinnittyä johonkin. Joo, niin on. Ja yksi mihin kiinnitytään on nämä tietokonepelit ja kännykät ja kaikki nämä. Että niistä tulee joku tämmöinen niin kuin vipu, josta pidetään kiinni. Kyllä. Ja mitä turvattomampi sä oot, niin sitä enemmän sä näpertelet. Mm. Ja sieltähän se lähtee niiden vanhempien
aikuisten esimerkistä ja siirtyy suoraan sinne lapsiin. Mä näen yhdenkin pienen tytön, joka leikki. Ja sen leikki oli sitä, että hän oli puhuvinaan puhelimeen. Se, mitä hän näki äitinsä aina tekevän. Kyllä. Ja hän otti esimerkkiä ja halusi olla niin kuin äiti. Niin. Aika paljastavaa. Mutta just toi, mitä sä alussakin puhuit, niin kuin tuosta niin kuin yhteisöllisyyden, että sitähän meille hirveästi enää ole. Mitä ennen vanhan oli se yhteisöllisyys. Joo. Ja mä just eilen siis kirjoitin Facebookiinkin, kun olin tulossa tänne Helsinkiin ja pysähdyin tuossa ABC:llä hakemassa kahvia. Ja siellä oli tämmöinen iso afganistanilainen perhe, missä oli just isovanhemmat ja paljon lapsia. Joo. Niin kuinka ihanaa, siis ihana oli nähdä just se, että eri sukupolvet yhdessä. Ja niissä on vaan niin kuin jotain, mitä ne tekee oikein, mitä meidän pitäisi oppia sieltä. Näin on. Meidän pitäisi keksiä se yhteisöllisyys uudestaan. Kyllä. Siis sitähän ei voi luoda nyt semmoisena kuin se oli, palata kyläyhteisöihin ja niin, että kaikki asuisi niin kuin siinä ympärillä, vaan se pitää keksiä uudestaan. Että mitä se nyt voisi olla? Mitä se voisi olla? Joo, hyvä kysymys. Niin kuin, jos ajattelee semmoista kollektiivista elämistä, jossa kollektiivi on se ainoa tärkeä, yksilö ei ole tärkeä, niin silloin sitä kollektiivia ylläpidetään pahimmassa tapauksessa niin kuin yksilöiden kustannuksella. Se kollektiivi, joku totalitaarinen valtio voi olla tätä, diktatuuri tai joku uskonnollinen yhteisö, niin sen yksilö häivytetään sillä mitä arvoa. Toinen ääripää on se yltiöyksilöllisyys, missä me nyt ollaan. Kyllä. Kollektiivia oikeastaan ei ole. Se on vähentynyt tai pienentynyt ydinperheeksi tai pahimmillaan yksinhuoltajaksi. Se on se pienin yksikkö, yhteisö. Niin kumpikaan näistä ei toimi. Meidän pitäisi keksiä kollektiivi, jossa on yksilön arvostaminen. Kyllä. Niin se, kun me keksitään, niin sitten me ollaan pitkällä. Mutta jotainhan tässä pitää niin kun tapahtua, että mehän mennään koko ajan enemmän siihen yksilökeskeisyyteen. Joo. Jotenkin vaan tuntuu enemmän ja enemmän, kun meidän pitäisi jollain tapaa niin löytää se yhteys takaisin, mitä niin on ollut. Niinpä. Ja jos emme keksitä, niin me ollaan turvattu. Koska ihminen on olento, joka tarvitsee yhteyttä. Kyllä. Minulla on tapana sanoa, että olen istunut tuollaisella huikealla näköalapaikalla ihmisöitä oman työn johdosta. Ja mä oon sieltä käsin niin kun aika pitkään nähnyt jollain tavalla niin kun ihmisyyden ytimeen. Ja mä oon nähnyt siellä jotain, joka tekee meistä kaikista samanlaisia. Huolimatta samalla, kun me ollaan kaikki erilaisia. Ja se, mikä tekee meistä kaikista samanlaisia, on meidän syvällä rakenteessa oleva nähdyksi, kuulluksi, kohdatuksi tulemisen tarve, siis yhteyden tarve. Ja kun sanotaan, että se meidän syvin tarve on yhteyden tarve, niin me tietysti sillä sanotaan, että meidän suurin tarve on rakkauden tarve. Että meidän syvin ihmisyytemme on itse asiassa niin kuin haavoittuvuutta. Ja jotta me voitaisiin olla niin haavoittuvia kuin me olemme, me tarvitsemme rakkautta, koska vain siellä se on turvallista. Siis me olemme rakenteellista rakkauden tarvetta. Se on meidän ihmisyyden rakenteessa. Ja jos emme tätä ymmärrä, että me luodaan koko ajan semmoista vääristynyttä ihmiskuvaa, että ihmisen pitää pärjätä yksin. Jos ei pärjää, niin hän on huono. Ja silloin kaikki rupeaa luomaan semmoista niin kuin illuusiota, että mä pärjään, mä osaan, mä oon huikea, mä menestyn, niin se on kaikki se, mitä me tavoitellaan. Kun tosiaan se on, että se ei ole mahdollista. Niin silloin me luodaan koko tämä kulttuuri tavallaan niin kuin illuusion varaan. Ja se ei toimi. Ja ennen kuin me tämä ymmärretään, niin me ei keksitä sitä yhteisöllisyyttä. Koska me yritetään pärjätä ilman sitä. Meillä on väärä ihmiskuva. Ja eikö me suomalaiset olla just sellaisia niin kuin pärjääjiä? Meillähän on tämä suomalainen sisu, että kyllä me pärjäämme ja me menemme vaikka läpi harmaan kiven. Tämä on hyvin vahva. En mä tiedä, se varmaan yhtä vahva enää kuin se on ollut, mutta se on ollut kovin vahva. Ja on sitä varmaan vieläkin.
Mutta tämä parisuhdeteema on kanssa sellainen, mistä haluan sun kanssa puhua, koska sähän oot myös tällainen rakkausterapeutti. Jaha. Niin sähän puhut siis paljon sielun vapaudesta. Joo. Niin kerro siitä. No, en tiedä, oletko tietoinen, että mä oon just kirjoittanut siitä kirjan. Tiedän. Joo. Niin se ilmestyy tässä nyt huhtikuussa ja se nimi eli on tämä Virtahepo makuuhuoneessa. Makuuhuoneessa. Mm. Miksi rakastaa voi vain vapaudessa? Mm. Joo, no siinä mä niin kun lähdin pohtimaan sitä, että mitkä on ne elementit, mitkä parisuhteessa tulisi olla, jotta siinä voisi voida hyvin. Mä lähdin purkaamaan sitä ja kyselemään sitä sieltä niin kun pohtimalla sitä, että mikä on sielu. Ja pohtimalla sitä, että niin kun lähden siitä, että sielu voisi olla tämmöinen vanhahko ilmaisu meidän semmoiselle korkeammalle tietoisuudelle, josta kaikki ei ole edes tietoisia, että se ei ole elpynyt heissä. Niin mä esitin kysymyksen, mikä on sielun keskeisin ominaisuus tai oikeus? Ja mä rupesin ymmärtämään, se tuli mun eteen jotenkin, ruvettiin niin kuin opettaa käsittämättömästi. Että sielun keskeisin oikeus on, että sielu on vapaa. Mm-hmm. Ja sitten mä rupesin miettimään, mihin se perustuu. No sitten meidän täytyy ottaa tämmöinen vaikea asia tähän, kun, vaikea sana kuin Jumala. Että Jumalan rakkauteen ja rakkauden olemukseen kuuluu, että kun toista rakastaa, niin häntä ei rakasta objektina, vaan subjektina. Ja silloin se toisen subjektius tarkoittaa sitä, että hän on täysin erillinen, hän on vapaa. Ja se on tavallaan niin kuin edellytys sille, että toista voi rakastaa, että hänen erillisyytensä varmistuu. Ja myöskin tae sille, että se toinen voi rakastaa, koska se voi rakastaa vain vapaudesta käsin. Mm. Kun me pohditaan, että mitä tämä tarkoittaa niin kuin parisuhteen suunnasta katsottuna, niin se tarkoittaa sitä, että kaikkein keskeisin asia parisuhteen onnistumiseksi on toisen kunnioittaminen. Sillä kun toista kunnioittaa, niin silloin toisen sielun vapaus varmistuu. Ja siitä syntyy erillisyys. Ja paradoksaalisesti läheisyys, tai siis erillisyys, on läheisyyden syntymisen edellytys. Sä et voi liittyä toiseen, jos sä oot kiinni toisessa. Ripustautunut, takertunut. Niin. Vaan sun täytyy olla niin kuin vapaa. Ja vasta sieltä vapaudesta käsin sä voit liittyä. Ja vapaus ei siis tarkoita sitä, että sä oot vapaa tekemään ihan mitä sä lystää. Vaan se tarkoittaa sitä, että sä oot vapaa tekemään se, mikä on oikein. Mm. Ja sä voit olla niin vapaa, että sieltä vapaudesta käsin sä voit sitoutua toiseen. Mm. Ja sen takia tämä vapaus on niin kuin mielettömän tärkeä asia. Sitä ei ehkä ymmärretä, että mitä se tarkoittaa. Ja just kun ajattelee sitä, että kun ihminen takertuu, niin sehän just tukahduttaa mun mielestä sen ihmisen. Kyllä. Et pitää olla se vapaus, just niin kuin sä sanoit, että se sielu saa, jokainen on se omansa. Joo. Ja se sielu saa olla vapaa. Ja sitä ei voi tukahduttaa. Ei voi, ja kuitenkin niin tehdään. Yritetään. Niin tehdään paljon. Ja mä oon miettinyt sitä, että mistä se johtuu. Taas täytyy koukata vähän tuolta kauempaa. Että jos, kun meissä jokaisessa on tämä yhteyden ja rakkauden tarve, se on meidän rakenteessa. Ja se on meillä jo vauvana. Niin jos tämä meidän syvä yhteyden ja rakkauden tarve ei tyydyty, me ei saada sitä rakkautta, mitä me tarvitaan. Niin se vaje, syntyy vaje, rakkauden vaje, syntyy tyhjiö, joka oikeastaan on tämmöinen kuoleman tyhjiö, eli häpeä. Ja se valetaan sinne syvälle ihmisen rakenteeseen, ja ihminen astuu, hän tunkee sen eräänlaiseen sisäiseen holviin. Hän astuu itse sieltä ulos, jättää sen holvin, ei enää muista sitä, tiedosta sitä, ja lähtee elämään. Hän selviytyy ilman rakkautta niin pitkälle, kunnes hän rakastuu. Ja kun hän rakastuu,
niin toisesta tulee niin tärkeä, että se pääsee äärettömän lähelle. Mm. Ja kun se pääsee äärettömän lähelle, niin se rautaholvi sieltä avautuu, vanhat haavat aktivoituvat. Miksi ne aktivoituvat? Siksi, että ne tunnistaa nyt mahdollisen sylin, johon voisi mennä. Kyllä. Ja silloin siitä syntyy niin kuin ylimitoitettu läheisyyden tarve, joka kaadetaan sen toisen päälle. Ja siitä toisesta ruvetaan takomaan sitä äitiä tai isää, jota ei koskaan saanut. Ja koska tarve on niin äärettömän suuri, koska se on niin, se vaje on niin syvällä, niin se tarve muuntuu jossain vaiheessa suhdetta vaatimukseksi. Ja kun se muuntuu vaatimukseksi, niin mitä tapahtuu? Sielun vapaus on uhattu. Ja toinen alkaa vetäytyä. Kyllä. Ja kun toinen alkaa vetäytyä, mitä tuo kokee tämä ensimmäinen? Se kokee, että se hylätään. Jolloin kun se rupeaa syyttää, vaatii, rähisee, olee mustasukkainen, olee pahantahtoinen, käyttää kaikki ne keinot, joita vauva käyttää, kun se ei saa sitä läheisyyttä. Se huutaa ja riehuu ja rähisee. Vaan että aikuisena me tehdään sen vähän sofistikoidummin, mutta samasta ilmiöstä on kyse. Tämä on niin mielenkiintoista. Eikö tämä ole vähän sama asia, kun puhutaan näistä kiintymyssuhdemalleista? Joo. Että on välttelevä kiintymyssuhdemalli tai ristiriitainen tai turvallinen. Joo. Niin nehän tulee paljon sieltä, niin kuin on tutkittu esimerkiksi just vauvoja, että kuinka paljon vanhemmat on ollut sitä katsekontaktia siihen vauvaan ja se vauva on saanut läheisyyttä ja just sitä nähdyksi ja kuulluksi tulemista. Että kuinka paljon se vaikuttaa sitten näihin kiintymyssuhdemalleihin. Että sitten jos ei ole saanut sitä, niin tulee se välttelevä. Että se, niin kun, se on kaikkein luontaisinta olla jotenkin sitä kylmää, niin vältellä, kyllä. Siis vaikka sä silti haluat sitä turvallista tietenkin. Ja se johtuu siitä, että se kaikkein läheisin suhde, siis varhainen ihmissuhde, useimmiten suhde äitiin, niin jos siinä on tullut haavoitetuksi, ei ole tullut nähdyksi, kuulluksi, kohdatuksi, tullut haavoitetuksi, niin siellä lapsesta tulee kasvaa ihminen, joka yhdistää aikuisena läheisyyden siihen, että tulee haavoitetuksi. Jolloin syntyy elämäntapa, ettei päästä ketään lähelle, koska se läheisyys pelottaa. Samalla, kun läheisyys on se, mitä se kaikkein eniten tarvitsee, kyllä. Niin syntyy tilanne, että se, mitä se kaikkein eniten pelkää, on se, mitä se kaikkein kyllä. eniten tarvitsee. Ja tässä just, siinähän on paljon myös just se häpeä, mistä sanoit, joo. niin miten, koska monihan taistelee tämän asian kanssa, niin miten siitä sitten päästä kohti sitä turvallista mallia, että sä meet takaisin siihen turvaan, ehkä ensimmäistä kertaa elämässä siihen turvaan? Joo. No se on iso prosessi ja monimutkainen kysymys, koska siis se lähtökohta on se, että sun tulisi saada sitä, mitä sä kaikkein eniten pelkäät. Mm. Niin miten siis miten kasvaa läheisyyteen, jossa ei tule haavoitetuksi? Niin siinä on, se on niin kuin monimuotoinen tapahtuma. Yksi puoli siitä on se, jos sä oot niin kuin, sun minuus on upotettu häpeään, niin se tavallaan se toisen lähestyminen tapahtuu sen tulemalla sen häpeän läpi. Ottamalla näkyväksi tulemisen riski. Ja se riski on se, että jos mä oon totta, näytä mun tunteet, mun tarpeet, niin sä naurat, hylkäät, et hyväksy, et ymmärrä. Niin silloin ihminen voi päättää tästä johtuen, että enpä ole totta, koska sä et kuitenkaan ymmärrä. Tekee sen päätöksen toisen puolesta. Ei anna edes sitä mahdollisuutta, koska pelkää sitä niin paljon johtuen vanhoista kokemuksista. Että on olemassa ihmisiä, jotka ei tiedä yksinkertaisesti, mitä se on, että voi kokea turvaa tai läheisyyttä, mutta samalla olla turvassa ja kunnioitettu. Kun ei tiedä, mitä, ei sitä voi tietää, niin. Kun ei koskaan kokenut. Niin silloin tulkitsee sen läheisyyden tavallaan niin kuin jonakin kauheana. Että mulle tapahtuu pahaa, jos mä päästän sut lähelle. Niin silloin siitä voi syntyä sellainen elämäntapa, että huolehtii siitä, että kukaan ei pääse lähelle. Esimerkiksi, että aina on kiire, ei koskaan pysähdy, ei koskaan ole totta. Vaan puhuu niitä näitä. Suu käy, mutta sä et sano mitään. Niin.
Ja tämähän on ihan sama, kun monet niin kuin ajautuu aina samanlaisiin, että jos on ollut vaikka lapsuuden kodissa alkoholismia tai jotain, niin sitten ikään kuin hakeutuu siihen, mikä on tuttua ja turvallista, niin se tuntee turvallisuuden tunnetta asiaan, mikä ei todellakaan ole turvallista, mutta se on jotenkin tuttua. Tai väkivaltainen lapsuus niin ajautuu samanlaisiin suhteisiin, vaikka se on just se, mitä sä et halua. Koska sä yhdistät läheisyyden siihen, sä sekoitat niin turvan samanlaisuuteen. Että sä koet, että turva on siinä, että syntyy samanlaista kuin oli lapsuuden kodissa. Että se on turva. Mutta eihän se ole niin. Ei se ole niin. Jos mun rakenteessa on paljon häpeää, niin se tarkoittaa sitä, että mä tavallaan elän niin kuin psyykkisesti syntymättömänä. Että mä en uskalla olla näkyvä. Niin silloin se syntyminen tapahtuu siten, tai se alkaa tapahtua siitä, että minä alan ottaa näkyväksi tulemisen riskejä. Musta tulee totta, haavoittuva. Mä kerron, mitä mä tunnen, mitä mä oikeasti ajattelen. Mä kerron vähitellen, mitä mä tarvitsen. Silloin mä otan sen riskin, että mä tuun hylätyksi. En tuu ymmärretyksi eikä kohdatuksi. Mutta jolloin mä otan sitä riskiä, jolloin mä tuun näkyväksi, niin mä en näy. Ja silloin se toinen ei voi kohdata mua, koska mua ei ole. Niin silloin, jos mä tuun näkyväksi haavoittuvana, pelokkaana, mutta otan sen riskin, näytän jonkun tunteen, jonkun tarpeen, niin se toinen todennäköisesti vaistoaa mun haavoittuvuuden ja sen, että mä oon äärettömän niin kuin vereslihalla ja totta. Jolloin se ihmisissä on semmoinen mekanismi, että se herättää hellyyttä. Samalla tavalla kuin pieni lapsi avuttomuudessaan herättää hellyyttä. Jos joku on ilmaisen haavoittuvuuttaan, on totta, on näkyvä, niin se herättää hellyyttä. Ja kun se herättää hellyyttä, niin silloin minä, joka olen sen riskin ottanut, saan sitä rakkautta. Ja se korjaa sitä mun haavastoa, joka on siellä betonibunkkerissa sisälläni. Eli pitää uskaltaa rohkaistua, tulla näkyvämmäksi, niin kuin mennä kohti sitä, että sä oot näkyvä, ja myöskin uskaltaa niin kuin ilmaista jotenkin just niitä NS-heikkouksia, mitkä on sitten vahvuuksia. Mutta niin, kyllä. Niin. Ei ole helppoa. Niin ja yksi asia, mikä sen tekee vaikeaksi, on se, että sun pitäisi oppia samalla, kun sen niin kuin ryhdyt avaamaan haavoittuvuuttasi, niin sun pitäisi jollain tavalla ymmärtää, missä sä sen teet ja missä sun ei pidä sitä tehdä. Siellä on olemassa ihmisiä, jotka ei kohdannut omaa heikkoutta. Niin kun toinen ilmaisee heikkoutensa, niin mitä se tekee? Se löytää tilaisuuden astua sen päälle ja kokee olemassa jotenkin suvereen ja parempi. Halveksii, mitätöi. Niin kuin siinä on semmoinen, että astumalla toisen päälle se kuvittelee tulevansa pitemmäksi. Ja silloin, mitä sä saat, kun sä avasit itsesi? Sä saat sen, että sä taas haavoitut. Niin. Niin sen takia pitäisi samalla kehittyä semmoinen kyky, niin kuin, kun rupeaa itseään avaamaan, niin samalla pitäisi kehittyä semmoinen kyky vaistota, kuka on turvallinen ja kuka ei. Kaikki ei ole turvallisia. Ja se ei ole helppoa, koska sä et vielä, sun vaistot ei toimi. Sä menet metsään ja sua sattuu. Mutta kun sä oot mennyt metsään ja sua on sattunut, niin sä oot jotain myöskin oppinut. Ja ehkä sä uskallat sitten uudestaan kokeilla jonkun kanssa. Ja tuut nähdyksi ja kuulluksi. Ajatteleksä sä niin, kun sanotaan aina, että vastakohdat täydentää toisiaan, mutta jotenkin mä oon myös ajatellut niin, että jos se ei olekaan niin, että jos se onkin niin, että jos hakee esimerkiksi parisuhdetta, että yrittääkin löytää sellaisen, jolla on samanlaiset arvot ja joka onkin mahdollisimman paljon samanlainen. Joo. Miten sä ajattelet? No kyllähän se niin kuin sellainen tuttuus, toisen sielunmaiseman tuttuus luo turvaa ja niin kuin viehättää. Mutta sitten tässä on myöskin semmoinen, että jos sä kannat sisälläsi paljon
niin kuin haavoja. Et sä oot kasvanut kodissa, jossa sua on mitätöity, hylätty. Oot ollut jossain tämmöisessä virtahepo-perheessä. Niin tässä on jännä mekanismi, että ne ihmiset, joilla on sisäisiä haavoja, samantapaisia haavoja, ne tuntee vetoa toisia kohtaan. Ja tunnistaa jollain tavalla ne haavat toisessa. Ja ne tuntee tuttuutta. Sisaruutta tai jotain sielun kumppanuutta. Eli kaksi haavoittunutta tavallaan menee yhteen. Joo, kyllä. Ja ne haavat sisältää jotain semmoista niin kuin salaperäistä vetovoimaa, että sä näet niin kuin itse siinä toisessa. Ja sä viehätyt siitä toisesta, jopa rakastut siihen toiseen. Ja tämä on se kohta, joka on tietyllä tavalla niin samalla mahdollisuus ruveta kasvamaan tietoisuuteen ja samalla kohta, jossa haavat rupeaa sabotoimaan sitä suhdetta, jos et sä niin kuin tunnista niitä. Mutta onko se mahdollista, että jos on kaksi haavoittunutta, että ne voi oikeasti kaksin kasvaa yli sen? On, kyllä. Edellyttäen, että siellä on nämä tietyt periaatteet, jotka vallitsevat, jotka tulee sieltä niin kuin sielun maailmasta. Ensimmäinen on tämä kunnioitus. Et mä kunnioitan sinua, että mä en saa heittää omia haavojani sun päällä, vaan sä oot erillinen. Mä voin puhua sun kanssa, jakaa mun tunteita ja mun vaikeuksia ja kipuja, mutta mä en koskaan saa ruveta takoa sinusta sitä äitiä, jota mulla ei koskaan ollut. Niin. Ja jos molemmat tavalla niin kun ovat tämmöisessä kasvuprosessissa, niin ne pystyy tukemaan toisia ilman, että ne vapauttaa toista siitä omasta prosessista. Silloin syntyy tämä erillisyys. Ja se on mahdollista. Esimerkiksi mun edesmennyt vaimoni Kariita, meillä oli semmoinen suhde, jossa molemmilla oli haavoja, niin me tunnistettiin niitä toisissamme. Mutta meillä oli niin paljon tietoisuutta, että me ei enää heitetty toisen päälle. Eikä tehty eikä vaadittu toiselta, niin kuin, että sun pitää tehdä musta onnellinen. Että se on sun vastuu. Vaan mä avaan sulle omia kasvukipujani. Ja sinä kuuntelet, kun mä avaan sulle omia kasvukipujani. Mutta et tuu niihin imaistuksi. Niin? Mä pysyt erillisenä. Ja mä en itse asiassa haluakaan, että sä tuut imaistuksi. Mä haluan vain, että sä kuulet ja ymmärrät ja tuet. Ja tää on se tavallaan se ilmapiiri tai se maasto, jossa yhdessä voi kasvaa. Eikö se tarkoita sitä, että voisi syntyä konflikteja? Niitä voi syntyä, mutta ne on semmoisia konflikteja, että kun siinä vallitsee toisen kunnioitus, niin sä et koskaan niin kuin kaappaa sitä toista oman sisäisen draamasi statistiksi. Vaan sä haluut, että se pysyy erillisenä. Sä et haluakaan sitä tänne. Mutta sä haluut, että se tukee sua, että se ymmärtää. Niin tällä tavalla niin kuin ne konfliktit, jotka syntyy, kun siinä ensisijaisesti ei tutki sitä toista, vaan itseään. Niin siellä niistä konflikteista niin kun pääsee läpi ja niistä oppii. Sen sijaan, että niihin juuttuisi ja toistelisi aina samoja kipeitä kuvioita vuodesta toiseen. Silloin sä et pääse eteenpäin. Ja samahan toi kaikki mun mielestä pätee myös niin kun ystävyyssuhteisiin. Et huomaa itsekin, että kun niin kun ystävystyy vaikka jonkun uuden ihmisen kanssa, niin kyllähän ne tietynlaiset samanlaisuudet vetää toisiaan puoleen, mitkä on mun mielestä näkymättömiä. Että vaikka et sä tietäisi siitä ihmisestä mitään, niin sua niin kun joku magneetti vetää puoleen ja sit sä huomaat, että teillä on tosi paljon samaa, vaikka samanlainen lapsuus ja samanlaisia taustoja ja samanlaisia tapahtumia. Niin miten, mikä se on, mikä siellä tietää jo sen, ilman että on vaikka puhetta? Niin joku tiedä, kun mua voi vetää joku nainen puoleensa, jolla on ihan samanlaiset taustat ja se ajatusmaailma, vaikka mä tiedä sitä. Joo, tämä on kiehtova kysymys. Ja mä oon jotenkin sanonut näin, että me vaikutetaan toisimme sillä, mitä me olemme. Ei niinkään sillä, mitä me teemme tai sanomme. Koska me luetaan toisiamme niin kuin syvältä, intuitiivisesti. Järkihän ei tajua tätä. Niin. Eikä sitä tarvitsekaan tajuta. Se on silti olemassa se ilmiö, vaikka järkeä sitä tajua.
niin silloin todetaan vaan, että jollain tavalla toisen samantapaiset haavat viestittyy mulle selittämättömällä tavalla. Ja mä tunnen vetoa sitä kohtaan, koska loppujen lopuksi ehkä katsomalla toisen haavoja, niin mä lähestyn niin kuin omia haavojani. Mä näen ne tavallaan niin kuin toisen kautta. Mm. Tällä tavalla me voidaan molemmat niin kuin kyllä johdattaa toisiamme itsemme ääreen toistemme kautta. Ja siitä jotenkin tulee just se tuttuus, että monien ihmisten kanssa tulee just sellainen tuttuuden tunne, että ihan kun oltaisiin tunnettu pitkään, vaikka juuri on kohdannut, niin joku sieltä tulee. Niin on. Sä oot noussut samasta suosta. Niin. Suo haisee. Samalle. Niin. Hei, mitä nyt tämä vuosi, nyt vietät siis 30-vuotis taiteilija juhlavuotta. Kun mä täytän 30 vuotta. Niin, no siitä piti juuri sanomaan. Niin, tämähän on iso asia, hei, 30 vuotta. Mm. Jokainen ihminen täällä tietää, kuka on Tommi Hellsten. Sä oot kirjoittanut mielettömän määrän upeita kirjoja, auttanut suomalaisia. Et sen takia mä aina sanon, että sä oot koko kansan terapeutti, kun sinä olet koko kansan terapeutti. Mutta nyt kun on tämä 30-vuotis juhlavuosi, niin tuntuuko susta, että on myöskin jollain lailla luopumista jostain ja jonkun taas uuden aikakauden alkamista? No joo, siis tavallaan, mä en ole ihan noin sitä ajatellut, mutta mä oon ajatellut näin. Kun mun kirjoja on lukenut 1,2 miljoonaa ihmistä. Ja mä saan hurjasti, niin kun mä oon liikkunut vuosikaudet niin kun maailmalla puhumassa, niin mä kuulen koko ajan hurjasti viestejä ihmisiltä eri kanavia pitkin, mitä nämä kirjat on heille merkinneet ja miten ihmiset on lähtenyt muuttumaan. Ja mä kuulen niitä niin paljon. Niin ensin se hämmästytti mua, mutta ei enää. Mä näen, että se on nyt niin. Niin mä näen, että mä ikään kuin istun tämmöisen uinuvan kansanliikkeen päällä. Se ei ole näkyvä. Sitä ei voi osoittaa, että tuolla se on ja tuolla se ei ole. Mutta niitä on niin paljon niitä ihmisiä, jotka tällaisen sanottamisen tapaan tunnistaa itseäni oma prosessia. Niin, nyt mulla on semmoinen ajatus, että me yritettäisiin koota näitä ihmisiä niin kuin yhteen, tavallaan niin kuin luoda eräänlaista niin kuin heimoutta. Ja konkreettisesti se tapahtuu esimerkiksi niin, että meillä on syyskuussa tarkoitus 18.9. täyttää Tampere-talo 1 päiväksi. Niin, että meillä on luotu sinne semmoinen niin kuin huikeuspäivä, jossa on erilaisia juttuja ja tavallaan niin kuin tuoda näkyväksi tämmöistä kansanliikettä ja myöskin nostaa esille tämä arvomaailma eräänlaisena niin kuin vastakulttuurina sille ihmisyyttä alas ajavalle kulttuurille, joka täällä vallitsee. Että luoda semmoinen rakkaudellinen vastarintaliike, että ihmistä ei saa ajaa alas. Me ei voida rakentaa kulttuuria, josta me ensitöiksemme ajamme ihmisen ulos. Vaan meidän pitäisi rakentaa kulttuuria ihmiselle. Tämä merkitsee niin kuin arvojen muuttumista ja tämän eteen saa niin kuin ponnistella aika paljon, koska ne vastavoimat on huikeita. Kyllä. Ja tämähän jotenkin kiteyttää mun mielestä hyvin sen, mistä me ollaan puhuttu koko ajan. Se jotenkin se yhteisöllisyys ja se heimoajatus, että tuoda ihmiset yhteen eikä erilleen, vaan tuoda ihmiset yhteen. Niin, ja nyt mä ymmärrän sen kanssa, mitä mä sanoin tuossa jossain vaiheessa, että luoda semmoista kollektiivia, jossa vallitsee yksilön arvostus ja ymmärrys. Mm. Niin tässä ne ainekset niin kuin olisi, että luoda semmoinen niin kuin uusi ympäristö ihmiselle. Koska nyt näitä on, niitä on niin kuin tuhansia ja satoja tuhansia, jotka käy tätä inhimillistä kasvua näiden kautta. Niin tietoisesti jollain tavalla tuoda näkyväksi tämä ilmiö. Se on se niin kuin idea. Mm-hmm. Ja samalla mua pelottaa.
koska, koska tämähän on taas kerran jotain, yrittää tehdä jotain semmoista, mitä ei voi tehdä. Mutta se tekee myös terapeutista inhimillisen, että terapeuttiakin saa välillä pelottaa. No totta, mua pelottaa, että silloin on vaikea uskoa siihen, että näin voisi tehdä, että tulee semmoinen niin kuin häpeä myöskin, että mikä sä luulet olevasi, että suurentelet merkitystä ja aiotko todella julkisesti munata itsesi. Ja tähän, kun tämä urasi päättyy, että sinusta tehdään narri, niin on semmoinen niin kuin korppi, joka raksuttaa tuossa. Mutta se on sama korppi, joka räksytti siihen, kun rupesin tekemään ensimmäistä kirjaa. Ja kun perustin tämän ihminen tavoittamisohjelman. Niin sama korppi, siellä on paljon asiaa. Yksikin yö se herätti mut, koputti tämän, että hei, mulla on asiaa. Sitten se aloitti sen. Mä menin ihan sekaisin. Mä olin ihan kauhuissani siellä häpeissäni. Mä rupesin uskoa sitä. Kunnes mä sitten niinku heräsin, että mitä tässä tapahtuu. Mutta mitä se korppi on se, joka antaa niitä pelottavia signaaleja, niin mikä on se toinen puoli? Mistä se tulee se luottamus siihen, että ei vitsi, tämä meneekin tosi hyvin. Mistä se tulee? Joo. No, jotenkin se tulee siitä, että mä nyt ymmärrän, että minä en ole se, joka tämän tekee. Vaan se tulee. Se tulee, koska mä oon lukenut erilaisia signaaleja, että tämä tahtoo tapahtua ja mä oon tulkinnut sen niin, että tämä tahtoo tapahtua, niin mä en saa asettua nyt sen esteeksi. Samalla kun mä kuitenkin ymmärrän, että minä en ole se, joka tämän tekee, mutta mä oon tulkinnut, että tämä tahtoo tapahtua, niin mun täytyy rohkeasti myötävaikuttaa siihen, olla mukana siinä. Eihän mä voi itse asettua sitten poikkiteloin, jos tämmöinen tahtoo tapahtua. Niin sellaisen edellyttää, mä oon joskus sanonut näin, että siis intuitio on sen tietämistä, mitä ei voi tietää. Ja kun intuition avulla sä aavistat jotain, mikä tahtoo tapahtua, niin sen jälkeen tarvitaan rohkeutta. Koska rohkeus on sen tekemistä, mitä ei voi tehdä. Ja silloin tapahtuu ihme. Eli kun nämä molemmat mahdottomuudet toteutuu, niin sitten se on ihme. Ja mä luulen, että ihme on oikeastaan se ainoa paikka, jossa meidän ihmisten tulisi elää. Meidän ei tulisi tyytyä vähempään, vaan elämä on tarkoitettu huikeaksi. Ja meillä tulisi niin kuin kehittyä, meihin tulisi valautua tämmöinen, mitä mä nimitän nykyään, taivastietoisuudeksi. Eli sä katot kaikkia, mitä täällä on, mutta samalla sä näet, että tässä ei ole kaikki. Ja sä rupeat enemmän aavistaa, että tämä on vain joku ulkoinen merkki jostain vielä suuremmasta. Ja kun sä tämän ymmärrät, niin sä rupeat jollain tavalla intuitiivisesti avautumaan mahdottomuudelle. Ja kun sä avaudut mahdottomuudelle, niin se mahdottomuus, tai susta tulee kanava, jota myötä se mahdottomuus alkaa valua läpi. Jotenkin tämmöisessä mä niin kuin olen. Ja sehän on ihan sama, kun puhuttiin siinä alussa siitä kahdesta ikään kuin voimasta, että on se pelko ja on se luottamus. Joo. Niin jotenkin sä saat valita ja sä voit valita sen luottamuksen ja lähteä sitä kohti. Kyllä. Ja mä oon aina luullut, koska mulla on ollut niin hirveä pelko mun rakenteessa. Mä oon aina luullut, että mä en voi pelolle mitään. Pelko tapahtuu ja se vie mua korvasta. Nyt mä tajun sen, että ei, että pelko on valinta. Että mä voin valita luottamuksen. Ja itse asiassa on niin, että kun tulee pelko, niin se tulee kertomaan sulle, hei, sä oot väärässä paikassa, sun täytyy siirtyä luottamukseen, siihen rakkauteen. Ja nyt mä ajattelen näin, että kun mä elän rakkaudessa, niin mulla on luottamus. Mä en pelkää. Ja mä voin tehdä rohkeita tekoja, koska mä luotan. Mutta jos mä astun siitä rakkaudesta pois, edes yhden askeleen, niin mihin mä astun? Mä en astu mihinkään neutraaliin maastoon, vaan mä joudun heti kauhuun ja häpeään, tuhoon. Ja siellä se kauhu, häpeä, tuho on niin tuskallista, että se ajaa mut takas rakkauteen, koska mä en enää muulla voi olla. Siksi tavallaan meidän tulisi elää niin, että me hullun rohkeana ruvetaan toteuttaa mahdottomuuksia.
Koska kun me toteutetaan mahdottomuuksia, meillä tulee niin hirveä pelko ja häpeä, että se ajaa meidät takaisin rakkauteen. Että mulla on just tämmöinen tilanne. Kyllä. Että mä yritän tehdä mahdottomia. Semmoista, mitä ei voi tehdä. Jolloin ihmisenä mulla on hirveä pelko ja häpeä, joka ajaa mut yhä syvemmin turvaan ja luottamukseen, rakkauteen. Mä niin tykkään sun ajatusmallista. Mun nettisivuillakin lukee, että if your dreams don't scare you, they are not big enough. Okay. Eli pitää niin kun unelmoida rohkeasti ja isosti. Joo. Mut hei, kiitos. Tää oli jälleen. Kiitos. Ihanaa. Tommi Hellsten. Kiitos.